maisteltiin vähän pieniä miksuvahjoituksia. Ja... Ensimmäisenä täällä on, mitä hemmetti, onks tää nyt viinaa tullut? Yksi pullo, toinen pullo. No, markkaa sitten. Kolmas pullo. Eikö? Joku piti poltella, mutta ei oikein poltellu yhtään. Neljäs pullo. Viis. Eikä sit kokeiltiin yhtä toista, niin sekä ei poltellu yhtään. Kuusi. Ja mitä tää ois vielä? 80. Se ei potkinut yhtään, vaikka pitikään. Mutta sit se toinen oli semmoista, että sen ei pitänyt poltea yhtään, niin ei se poltellu yhtään siihen te ollenkaan, että se oli ihan jees. Juu. 7, 8, 9, 10, 11. Mitäs täällä vielä olisi? Plastikkikyrpää. Joo, niin tässä nyt kahvitellaan ja mä sitten vielä... Mutta huu, hyvää!